hienoa paikassa lappe. Välillä pitää huilata, ottaa nitroa ja happea. Tuot toka tai kolmas liikennepaloissa. Huomaa kun kuski eessä ei hokaa lähtee liikkeelle ajoissa. Kaasu sitä varten on, että sitä painetaan, niin saa auton liikkumaan. Ei auto mee rikki siitä, että sitä käsketään, niin ei jäädä jonoon nysväämään. Paina pöttiä ja poloauton lähdössä sammuttaa. Pitäis kuski auto kouluun uudelleen laittaa ja lisää opettaa. Ajokortin saa kai nykyään kirjakurssilla suorittaa. Ehkä kustannuksia halutaan puolittaa. Kutostien ajokäytös kyllä on huolestuttavaa, jos siellä usein tuntuu olevan kuolettavaa. 60 kiihdytyskaistaa nysvätään. Jonon väliin ei pysty millään kiihdyttämään. Nelikaistaa rekan vierellä 5 kilsaa ajellaan takaa. Ei ohi pääse vaan jonon jatkona madellaan. Jotain ajaminen pitäis lailla kieltää. Pysy surpot ainakin poissa muiden tieltä. Annetaan keskaria muille, mitä itse oot mieltä. Toiselle kuskille, mistä perseistä se on kotoisin vai ihan sieltä. Tulta siekiin niinku miekin sekaan liikenteellä perrannan. Ohjeet siihen helpot, muita kopioi tässä annan. Poliisi jos oisin, niin kortin pois ottaisin. Menis vuos ennen kun takasen antaisi liikenneympyrässä ajoon mitä mahtavinta. Siihen tulo ja lähtö kaikkein on kammottavinta. Kolmion eteen jäädään varmuudeksi ottamaan, ettei toisen puolen auto satu päälle ajamaan. Turha ottelu kuitenkin kun kääntyi aiemmin oikealle. Mahtaa siinä otellessa, harmi tuntuu perseelle. Päätä kaistaa vaihtaessa turhaa on kääntää, kun vierusauton pellit alkaa omaan autoon ääntää. Peilistä muut autot helposti jää katveeseen. Kannattaa tulla ajamaan Lappeeseen. Taas myötä avattiin, tulta sie vastakin. Tulta siekin niinku miettii. Tulta sie vastakin, tulta sie vastakin. Tulta siekin niinku miettii. Taas myötä avattiin, tulta sie vastakin. Tulta siekin niinku miettii. Hey, yeah, yeah. Tossa myötä avattiin, tuuta sie vastakin. Tuuta siekin niinku miekki.